Saura tarkoittaa haasiaa. Se on eräänlainen viljankuivatusaita, missä heinäseipäät lepää ristikkäin. Ja sitä on Etelä-Pohjanmaalla ja Lapissa muun muassa käytetty. Saamen kielellä saura merkitsee urheaa ja rohkeaa, ja egyptin kielellä puolestaan vallankumousta. Islannin kielessäkin sillä on merkitys. Se on aika erityistä, sillä kaikilta näiltä kielialueilta meidän sauran rosterissa on artisti, sattumaa vai ei. Mulle itselle saura merkitsee uniikkia perinnettä ja tietysti nyttemmin niitä musiikillisia elämyksiä, mitä meidän artistit globaalisti tarjoilee. Mä oon Johanna Sauramäki, Saura Booking Agencyn perustaja. No se oli ihan sattumaa. Mä olin kalareissussa Virvelin kanssa Lapissa ja satuin Niilas Holmbergin keikalle. Se oli täysin aseista riisuva keikka. Se oli juhannus ja se päivä muutti mun elämän. No mä aloin työskennellä Niilaksen kanssa ja ihan pian mä löysinkin Tuuleta -ryhtyeen Espan lavalta ja ryhdyttiin työskentelemään myös heidän kanssa ja loppu onkin meidän yrityksen 10-vuotista historiaa. Nousi tuuli tuulemaan, ilman Raimo riehtivää. Saura Booking Agency edustaa moderneja indie-artisteja, jotka käyttää aika paljon kansanperinteitä musiikissaan. Näin kansanperinne voi säilyä, kun se puetaan moderneihin vaatteisiin ja tuodaan näin uusille sukupolville. Meidän 5 hengen tiimillä me edustetaan 30 artistia. Meidän palveluihin kuuluu keikkamyynti, manageripalvelut, artistiuraohjaus, tiedotus, luennointi ja julkaisutoimintakin on käynnistymässä ihan lähiaikana. No alkuun mua auttoi Marja Tarnanen, Teho Majamäki, Riitta Huttunen, Anna-Maija Saarela, vaan muutamia mainitakseni. Mä oon tosi kiitollinen kaikille näille ihmisille, jotka mua opasti. Marjukka Riihimäki on mulle myös iso roolimalli. Hän tekee asioita polulta ihan rohkeasti horjahdellen ja sitä tietä mäkin on koittanut kulkea. Meillä on myös pieni kahvila, viinibaari, catering, brunssipaikka, lounaspaikka Helsingin Käpylässä. Siellä ruumiillistuu kaikki meidän arvot ja sen paikan nimi tulee tietysti olla Saura-huone. Saura Experience pitää sisällään kaikki nämä meidän yrityksen toiminnot. Ja siinä me yhdessä arvojemme kanssa kuljetaan kohti maailman pelastumista. Sinnehän me kaikki tähdätään. Jokainen meistä voi tehdä päivittäin jotain hyvää, esimerkiksi vähentää maapallon kuormitusta, hymyillä tai katsoa silmiin tai välittää. Me ei voida kuitenkaan pelastaa koko maailmaa kerralla, mutta voi aina levittää pieniä hyvän mielen saarekkeita sinne tänne.